Moi Malleveli ja tervetuloa uuden videon pariin. Tällä videolla pelataan Suomi vastaan Ruotsi sarjan 3. ottelu. Ruotsi johtaa voitoin 2-0 ja semmonen korjaus sääntöihin, että 2 ekaa peliä pelattiin Ruotsi kotijoukkueena, 2 nyt seuraavaa pelataan Suomi kotijoukkueena ja sen jälkeen vuorotellen. Tilaa kanava ja tykkää videosta, mennään vaan peliin. Ja sitten lähdetään kaventamaan sarjaa 2-1. Viime ottelussa johdettiin pitkään 1-0, kunnes Ruotsi teki 2 pikapikamaalia loppuhetkellä ja nyt lähdetään ottamaan sitten voitto tästä ottelusta. Se kyllä tarvittaisiin se voitto nyt tähän otteluun. Ja sieltä hyvin punnerretaan kiekkoa heti. Hyvin sinne maalille Markku. Ei. Hyvin Rantanen sieltä kairataan. Oi mikä paikka. Ja sinne maalille Aho haast siitä laidasta läpi hyvin. Ai. Ja Kapanen. Aho siitä maali eestä. Ja Van-Timeri Hintz. Ai. Ja sinne maalille jälleen. Oi. Nyt on. Ja nyt on tulossa sitten Nutivaaralle jäähyä. Ja Ruotsi pääsee ylivoimalle. Markus Nutivaara ottaa laitataklauksesta 2 minuuttia. Nyt AV:tä täytyy tappaa. Ei saa päästää maalia. Hupsista. Team Sweden's man advantage unit will take to the ice for the first time tonight. And if you're one of these power play guys, James, you can't wait now. It's your first opportunity of the night. You get out on the power play, you want to make a difference. Oi, älä mene yli. Penalty coming up here. Hupsista keikkaa. Sieltä lähtee sitten pelin viivittämistä Esa Lindeli jäähylle ja nyt se on sitten 5-3. 5-3. Ai. Sweden's got a hold of it along the wall. Moves it over to Carlson. Sweden's through center and now in the offensive end. Oi. Takes the feed after his goalie chooses Ja not to purkulasin kautta. Aho's looking to make something happen here in the corner. Ja sieltä Aho. Moves into the slot. Ja ei lähe. Right through center and into the offensive zone. Here's a sprint for the loose puck. Ja taas tulee Aho. Aho's got control of the puck in the corner. Ei saa kiekko. Sweden's moving it along Taklilla the wing. siitä. Ei. Takla. Sweden's got the puck against the boards. Here he is, shot right in front. Came up with the save on that play. That's a really good save. I think the goalie's probably surprised he was dead center and open to shoot that puck. Up and ready to join the play. Tapetaanko me? Ja kyllä, ei maalia koko alivoima aikana. Team Sweden's got the puck. Across the line from center. On the attack. Ja aivan juuri on loppumassa avauserä Nylander. Ja vielä paitsi kun sekunti on jäljellä. Ja näin ollen ensimmäinen erä on pelattu ja tilanne on 0-0.
Sitten lähdetään toisen erään tilanteesta 0-0. Barkovi aloitukseen. Siitä tulee aloitusvoitto. Ai ja Pettersson pääsee katkoon. Mikko Rantanen. Ja Rantanen sieltä maalilta hyvin päästään jälleen yrittää. Ja Barkoville kimpoilee kiekko. Ja kyllä. Sieltä tulee ohjuria. Ja 1-0. Ja onko Lehkonen? Kyllä vain Arturi Lehkonen ohjaa Heiskasen laukauksen sieltä maaledestä sisään. 1-0. Tässäkin ottelussa toisessa erässä 1-0 johtoon, mutta nyt ei pääsetä Ruotsin tekemään sitä samaa temppua kuin siinä viime matsissa, vaan laitetaan itse lisää kiekkoa maaliin. Sieltä, oho. Ai, siinä olisi ollut Kapaselle, kun olisi tullut tuo kiekko, niin loistotontti. Ja hyvä taklaus. Oho, kis. Sieltä. Ja jälleen siihen maalille. Aloitusvoitot, ne ovat 12-0. Tämä oli sen myötä 13-0. Ja jälleen maali edessä Laine Granlund. Ja kyllä nyt tulee tulta. Slides it back to the blue line. Here's a blast. Great save by Markstrom. Handles the puck. And it's a quick pass to Landeskog. Sweden's got the puck along the wall. And tries to ai, hyvä torjunta. Ja sit lähdetään nostaa. Ja siitä väliköstä vieläkö syöttää maalille. Huono oli. Tutivar täytyisi taklata ja hyvin taklaat. Ja sieltä, kyllä. Roope Hintz laittelee sieltä nurkkaan. Ja 2-0. Hyvin tulee sieltä Hintz. They want to get this through to the end of the period just in the way it is. They've had the puck most of the time, James. They deserve this two-call lead. Sieltä Barkov. Ja ei saa ujutettua. Karlsson, Lindell nyt hoitelee. Ai. Hyvin ottaa. Pelataan rännillä. Ja hyvin tullaan siihen maalille. Ja loisto takli. Hyvä takli. Vielä keretään yhteen laukaukseen. Ja ei saa vedettyä. Näin ollen lähdetään kolmanteen erään tilanteesta 0-2. Tai 2-0 oikeastaan minulle. Sitten lähdetään kolmanteen erään. Maalit ovat 2-0 taululla ja nyt ei sitä samanlaista viimeistä erää kuin viimeksi.
Voidaan vaikka itse tehdä 1 maalia, mutta omaa pää nyt pidetään puhtaana. Ja Rantanen lähtee siitä laidasta tulemaan nyt. Kun hyvin haettiin Barkovia. Hyvin haastetaan ja ohi tullaan ja Barkoville paikkaa. Ai. Ja sinne maalille ja aivan riparia ei kyllä saada. Ai. Kapanen. Oho, maali eteen. Ai. Teräväinen Kapanen. Ja hyvin nostettu mailaa. Ai. Ja nyt lähetään. Tullaan. Hyvin tulee. Ja Hintz siihen ja Grant ja Laine ei mene sitten nyt mistään. Hetkellä pomppuu Hintz. Grant. Ja tää jälleen sinne maalille. Ja taas on siellä, taas ollaan. Kyllä nyt tintataan joka suunnasta. Ja Barkov. Ahaa, Ruotsi ottaa maalivahin pois. Nyt tarkkana. Hyvä. Oi. Ja kyllä, nyt lähetään. Ja onko se siellä? Kyllä on! Arturi Lehkonen 3-0. Ja nyt sen verran uskallan sanoa, että enää mä en tätä ottelua häviä. 3-0 ja 29,4 sekuntia. Aloitusvoitolla se on vihoviimein varma. Kyllä, enää ei tästä ottelusta tappiota tule, kun lähdetään vielä haastaa lisää. Sieltä Kapanen. Vielä saadaan vähän sinne maalilla ajettua, eipä saadakaan. Mutta näin ollen Summeri soittaa. Kiitos kun katsoit videon loppuun asti. Seuraava ottelu on vielä kotiottelu ja siinä me lähdetään tasoittamaan 2-2. Tilaa kanava ja tykkää videossa. Näihin kuviin ja tunnelmiin seuraavaan videoon. Siihen asti moikka!